Arttu Pulkkinen löi Martta Kemppaista kaapin ovella vitsillä. Arttu Pulkkinen löi Tuula Kemppaista vitsillä. Arttu Pulkkinen löi ja kuristi Katarina Borgia vitsillä. Arttu Pulkkinen ahdisteli Saana Juolaa vitsillä. Arttu Pulkkinen pahoinpiteli Kari Liimatan vitsillä. Arttu Pulkkinen homosteli Heikki Heinäaho kanssa vitsillä. Arttu Pulkkinen pahoinpiteli Toni Grönlundin vitsillä. Arttu Pulkkinen imi Teemu Honkamaa penistä vitsillä. Arttu Pulkkinen imi Tero Pekkasen penistä vitsillä. Arttu Pulkkinen imi Aatu Pulkkisen penistä vitsillä. Arttu Pulkkinen pieraisi Arttu Mannisen päälle vitsillä. Arttu Pulkkinen kusi Arttu Mannisen päälle vitsillä. Arttu Pulkkinen ajoi lomassa Teemu Honkamaan autoa vitsillä. Arttu Pulkkinen ajoi törkeää ylinopeutta 25 grammaa julkisella tiellä vitsillä. Arttu Pulkkinen ajoi käytöksellä tuolla Kemppaisen sairauslomalle vitsillä. Arttu Pulkkinen heilutteli penistään nuorisotalolla, jossa oli ala itsillä. Arttu Pulkkinen kusi Satumaisen parkissa olevan auton päälle vitsillä. Arttu Pulkkinen on työllistänyt Suomen viranomaistahoja kohtuuttomasti käytöksellään vitsillä. Arttu Pulkkinen ahdisteli koulun pihalla opettaja vitsillä. Arttu Pulkkinen oksesi kouluun pihalle vitsillä. Arttu Pulkkinen pahoinpiteli Marko Vanhasen vitsillä. Arttu Pulkkinen käytti toistuvasti useita huumausaineita vitsillä. Arttu Pulkkinen laittoi kikkeliä Atro Johannes Teittisen vitsillä. Arttu Pulkkinen ajoi kännissä törkeää ylinopeutta. Arttu Pulkkinen tappoi kissan vitsillä. Arttu Pulkkinen poltti tupakkajunan PC:ssä vitsillä. Arttu Pulkkinen aiheutti Joonas Palan niskan murtumisen vitsillä. Arttu Pulkkinen kusi Anna-Sofia Puron parvekkeelta vitsillä. Arttu Pulkkinen alisteli Bristeriä vitsillä. Arttu Pulkkinen tappoi kissan vitsillä. Arttu Pulkkinen poltti tupakkaa junan WC:ssä vitsillä. Arttu Pulkkinen joi omia juomia junassa vitsillä. Arttu Pulkkinen heitettiin junasta pois vitsillä. Arttu Pulkkinen välittyi sähköalkoholia alaikäisille vitsillä. Arttu Pulkkinen tuomitti lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä vitsillä. Arttu Pulkkinen varasti alkoholia kaupasta vitsillä. Arttu Pulkkinen sai porttikiellon kauppaan vitsillä. Arttu Pulkkinen homosteli jatkuvasti Atro Johannes Teittisen kanssa vitsillä. Arttu Pulkkinen tunkki filterin Atro Johannes Teittisen perseessä vitsillä. Arttu Pulkkinen sormetti Atro Johannes Teittisen persettä vitsillä. Arttu Pulkkinen pussasi Teppo Aholmia väkisin vitsillä. Arttu Pulkkinen sormetti Teppo Aholmin persettä vitsillä. Arttu Pulkkinen murtautui Satumaisen parkissa olevan auton sisälle vitsillä. Arttu Pulkkinen yritti polttaa talonpojatien rivitalon ja sen asukkaat vitsillä. Arttu Pulkkinen uhkasi suorittamassa murhan vitsillä. Arttu Pulkkinen esitteli sukuelimiä trollisointipotiaalle pojalle vitsillä. Arttu Pulkkinen tarjosi kaljaa trollistovuotiaalle pojalle vitsillä. Arttu Pulkkinen ehdotti seksiseikkailuja alaikäisille Discordissa vitsillä. Arttu Pulkkinen piti analitappiota Teräsuolessa 2 päivää vitsillä. Arttu Pulkkinen virtsa